No niin, tässä on käsillä historiallinen hetki, kun 9 vuoden yhteinen taipale Windows Vistan kanssa päättyy. Tämä meni vähän jo yli ajalle, kun se viime viikolla päättyi jo tämä tuki, mutta nyt minä poistan tämän lopullisesti tästä, tai viimeisen kerran sulen. Joo, tässä oli tämmöisiä kaikkia hienoksia. Hetkinen. Tämmöisiä juttuja. En tiedä, oliko nämä Seiskassa myös, mutta Vista on käyttänyt vuodesta 2008 ja nyt se taival päättyy lopultakin. Joo. Tämähän oli tämä oli se oletus, taustakuva. Joo. No. Niin paljon haukuttu käyttöjärjestelmä, mutta kyllähän ton kanssa pärjäsi. Ei tietysti mikään hyväkään, mutta ei ihan kelvotonkaan. Työpöydältä siivosin jo kaikki pois ja kaikki omat tiedostot on varmuuskopioitu ja niin poispäin. Muin se sanoo blim. Goodbye, Windows Visva. Ja projekti jatkuu myöhemmin, mutta toistaiseksi näihin kuviin ja tunnelmiin. No niin, terve vaan näin ruudun välityksellä. Tämä on oikea käsi, vaikka ei siltä näytäkään. Heijastuu tuolta ruudun kautta. Aikamoinen peili on tuo näyttö, kun kirkaspintainen on, niin, tai kiiltävä pintainen. Kameran näytössä näyttää paljon kirkkaammalta kuin suoraan katsottuna, mutta eipä anneta sen häiritä. Nyt hommat jatkuu, eli käynnistetään kone. Boot Manager, joo. Ei suinkaan enää Vistaa käynnistetä tässä vaiheessa. Ja sitten pannaan sinne tämmönen. Dbun, Darix, Boot and Nuke ohjelma. Periaatteessa ihan turha, koska tämä jäpi minulle käyttöön edelleenkin. Mutta onpahan harjoitusta vasta sen varalle. Eli täältä tuo CD-DVD. Eli kiintolevy kirjoitetaan yli sille, että sinne ei jää mitään edellisen systeemin rippeitä jäljelle. Ihan olisi voinut kyllä suoraan asentaa tuon Linuxin tähän ilman sen kummempia toimenpiteitä, mutta niin kuin sanoin, että on paha harjoitusta vasta sen varallis juttu joskus koneen myymään eteenpäin jonkun toisen koneen tai sitten jonkun toisen tutun koneessa vähän jeessaamaan ja jos haluaa vaan myyä eteenpäin, niin saapi kiintolevyn tyhjäksi. Joo, pitäisikö tässä enteriä panna vai mitä? Ei tapahdu mitään. No voihan helvetti. Sammutetta. Uusi yritys. F12. No niin, nyt näyttää oikealta. Elikkä, mitäs tässä sanottaa? Kyllä software. Joo. Okei. Nyt tähän F2:sta mitä sanoo.
No niin, nyt alkaa jotta tapahtumaankin. Elikkä mitä vähän kahtelin tuossa ohjeita, niin täältä pystyy tuota... Mikäs nappi se oli? P. Pannaan tuo... Tuli tuo Mersenne, oli valittu, niin pannaan se. Ja tuota... Täällä on eri metodeja, että millä tavalla se pyyhkii se yli, mutta... Tuo oli oletus, tuo dot sort, niin pannaan se. Ja kierrosten määrän pystyy valitsemaan montako kertaa se kirjoittaa yli, mutta tuo 3 oli suositeltu. Ja antaa olla se. Ja mitäs muuta tässä oli vielä? No eipä tässä oo. Elikkä valitaan tuo osio. No eipä siinä ole muuta kuin tuo wipe. Yksi kiintolevy vaan. Ja F10 pitäisi lähteä käyntiin. Näin. Nolla pilkku nolla kolme prosenttia. Joo, ehkä minä en kuvaa tätä sen kummemmin. Saattaa nimittäin kestää. Palataan. Niin, ja tarkkaavaiset ehkä huomasikin jo äsken, että ei se ihan parissa minuutissa onnistu tämä homma. Hei jumalauta, yli 14 tuntia. No, eipä sitten varmaan tälle illalle ainakaan tehdä videota tästä enää. Joo, vittu se uusi systeemi Linuxin asennella tähän, niin luultavasti tämä video tulee sitten ensi viikolla, eli viikolla 17. Eiköhän se viimeistään viikon päästä ole linjoilla. Joo, tämä oli vähän pitempi prosessi, mitä uskalsin odottaakaan. Ei ole vielä 5%kaan mennyt, että... Ei muuta kuin näihin odottelevaisiin tunnelmiin. Täältä tähän. Mitäs tämä nyt sanoisi laittaa päälle? Katotta. Joo. Kyllä. Siellä ei ole käyttistä eikä mitään. Jatketaan. No niin, ja homma jatkuu. Elikkä nyt päästään itse asiaan. Tämmöseen asiaan. Joo. Kone päälle. F12. Tätä levyasemaa on tämä vähän tämmönen. No. Pannaan se levy tuonne. Ja täältä valittaan tuo vaihtoehto. Joo. Minä tätä jo pari kertaa kokeillutkin. Yllättävän hyvin toimii tässä koneessa. Kun Linuxiahan pystyy käyttämään tai kokeilemaan ilman asentamista suoraan asennusmedialta. Mokkula toimi suoraan, tarvitti vain muutama asetus valita, niin toimi netti ja tulostin toimi ihan suoraan kuin Jehovan kytki ja viran päälle, niin tunnisti laitteen.
Ei mitään ajureita tarvitse asennella niinku Windowsissa. Ja äänet toimii kaikki yllättävän hyvin. Mutta sitten jos jotakin ominaisuutta ei ole tuettu, niin sen kanssa säätäminen saattaa olla sitten työ ja tuskan takana Linuxissa. Jos jotakin lisälaitetta ei ole vaikkapa tuettu, niin se miten saat sen toimimaan, niin se saattaa olla ihan helvetillinen urakka saada se toimimaan. Mutta mulla kävi hyvä tuuri, että toimii ihan suoraan nämä tulostimet ja mokkulat sun muut. Joo. Ainakin tuon kokeilun perusteella. Nythän minä asennan sen tähän lopullisesti, virallisesti. No, tähän koneeseen mitään järkeä ei olisi ollut mitään Windows 10 hommata. Eikä nyt oikein budjetti venynyt uuden koneen hommaamiseen, niin ajattelin antaa koneelle uuden elämän tällä tavalla. Vähän lisää aikaa, kun tuo Visvan tuki päättyi. Toki olisin uuden koneen ostanut, jos ei rahasta olisi ollut kiinni, mutta tämä oli ilmainen vaihtoehto. Ei mennyt euroakaan tähän. Joo. Linux Mint Sarah, versio 18. Select user, no eipä ole useria vielä laitettu, niin antaa mennä ohi tuon. Niin ja se kiintolevy ylikirjoitushan oli ihan turha homma, kun omaan käyttöön tämä kone jäpi edelleen. Sitten jos olisin vaikka kiintolevyn myynyt eteenpäin, niin sitten olisi ollut ehkä asiallinen tai aiheellinen toimenpide, mutta no niin. Mutta tuota, se nyt oli vain semmoinen harjoitus. No niin. We'll be right back.
No niin, eihän siihen kovin kauan mennykkää. Painettaanpa tuosta, että käynnistä uudelleen nyt. Eihän siihen mennyt kuin ehkä 10 minuuttia, josko mennyt. Poistetaan tuo levy tuolta. Sitten enteristä kiinni. No niin, nyt nähdään miten nopeasti se käynnistyy. Vista oli helvetin hias käynnistymään. Monta minuuttia saa ottaa. Joo. Ehkä jotakin pätkää vielä kuvalle myöhemmin, kunhan olen päässyt sinuiksi tämän kanssa. Näin. Joo, eli näin saapi helposti toimimaan tuon oman mokkulan tässä asetuksista vaan. Verkkoasetukset ja tuolta Tomobile. Lisää uusi yhteys. Ei tarvii mitään erillistä yhteisohjelmaa olla, niin kuin Windowsissa pitää. Jos suoraan USB-portissa käyttää. Tuolta vaan Suomi, Next ja Saunalahti tässä tapauksessa. Joo. Next. Nyt pitäisi olla. Olla nettiyhteys. Onko? Nyt on tuo wifi käytöstä, kun sitä ei tässä ole. Onko nettiyhteys? Katsotaan. Pitäis olla. No niin, siellähän se on. Kas näin. Ja mitään erillisiä yhteysohjelmia ei tarvittu. Joo, vielä on paljon opettelemista, mutta kyllä tässä jo hyvin ollaan jyvällä. Mitenkä se homma toimii tässä systeemissä? Näillä jatketaan sitten tästä eteenpäin.